Jaha, täällähän on totunnäköisiä miehiä. Morjesta päivää, tervetuloa Merikarvialle taas. Kiitos, tuas ollaan täällä ja tällä kertaa kauppias Päivi. Kyllä vai, tervetuloa. Nyt sä edustat VK Storea ja joo, kyllä. Saadaan kohta Jussi eli Jussit paikan päälle. Ja teillä on mukavat päivät tulossa, siinä on vähän hauenkalastusta, jokikalastusta perholla ja spintupelää sitten järvelle kuhaakin kokeilee, että joo. Toivotaan suotuisia kelejä, pikkasen pohjoisen puolen tuulta, mutta ei anneta se häiritä. Kokeillaan parhaamme ja testataan uusia välineitä, että jikipuolelle tullut paljon uutta, sitten spintupepuolelle on vähän uutta viehettäkin, mutta sitten erilaisia tekniikoita, niitä käydään läpi, koska se puoli ei sitten se ei vanhene koskaan. Ja mikä tärkeintä? Pidetään hauskaa ja nautitaan raittista ilmassa, sitä ainakin nukkuu hyvin. Kyllä. Näytäpäs oli niitä tähän videolle, niitä vielä niitä noita. Viishunteri, niitä uusia. Joo. Eli viishunterihan oli nää, että se oli muuttunut niinku yhdeis. Joo, ennen vanhaa oli Mikado Fish Hunter 1 ja sit siitä tuli 2. Nyt päämiehet päivitteen on vain yksi Fish Hunteri. Joo. Ja Fish Hunteri on tässä, näkee uusia värejä. Löytyy erilaisilla kimalteilla ja läpinäkyvää ja sitten on mattamallia. Ja hirveä väriskaala löytyy lisää malleja. Että perinteiset värit, niin niitä löytyy. On vielä joissakin paikassa näissä vanhoissa paketeissa. Edelleen säilyy samat värit. Ja ne on vaan muuttunut sitten nimeltään Fish Hunter. Joo. Ja värikoodit pysyy samana ja sitten joitakin vanhoja malleja, mitä ei ole kalastajat suosinut, niitä on sitten poistettu. Mutta pidetty kaikki vanhat hyvät värit ja sitten tuotu paljon uutta lisää, niin näitä voi sitten popsia. Joku miettii, että mikä se Fish Hunter oikein on, niin tämä 5-senttinen malli, niin se valittiin 2015 vuonna erälehden vuoden ahven vieheksi. Tänään muun muassa Koskella asiakkaat sitä käyttiin ja se toimii kirjolahille ja ahvenelle koski vesissäkin hyvin. Kyllä. No, TT, siinä on tosiaan, niin nyt tuli tämä uusi koko 13-senttisenä, eli kuhalle oikeinkin kova peli. Nyt kyllä. Sitten keväällä ne haluaa isoa hahmoa ja voi olla ärsyvärejä tai sitten luomuvärejä. Sitten tuli näitä uusia jigipäitä, missä on tämmöinen tavallaan koukku, eli tässä koukun varressa ei ole semmoista lyijyhahaloa, niin silloin kun käytetään ohuita jigipäitä tai ohuita kumijikejä, eikä me haluta, että tämä pää murtuu, niin tässä siellä on semmoinen pieni metallikoukku, mikä sitten kiinnittää sen jigin paikalle, niin se ei lähde sieltä irti. Kyllä. Ja näitähän ollaan sitten tosiaan niin tuossa vai jo viikko tästä eteenpäin erämeissulla sitten esittelemässä Ollin kanssa kansalle. Kyllä siellä, vain. Siellä ollaan Valajärven kartana osastolla ja siellä on sitten jikit mukana. Riihimäen erämessulla meillä jo nyt jännittää. Siellä on aina mukava, kun maalta lähtee liikenteeseen. Ja siellä tulee sitä porukkaa ympäri Suomea ja ne kun tulee jututtaa, niin ei sitä aina tiedä, että mitä niille oikein sanoisi. Kyllä. Sanois, mutta sitten on tosiaan tää monelle uutta ja ihmeellistä. Eli löytyy tämmösiä Wolframi, eli tungsteeni luoteja ja niillä voidaan sitten painottaa. Ja sitten täällä siiman päässä on koukku ja jiki on siinä pelkästään, niin tää liukuu siinä siimassa tai voi se voi kitkeä kiinni ja tätäkin sitten löytyy sieltä. Paljon uutta ja ihmeellistä, tässä menisi varmaan koko päivä kun näitä hommia, mutta Spintupe Pro Vavat on se juttu. Eli me on tehty hauelle, kuhalle, ahvenelle ja sitten jokihommiin oma vapasarja. Ja Spintupe Vavathan, meillä on edelleen ne vanhat mallit myynnissä ja ne on hyviä. Mutta sitten me haluttiin tehdä Pro Vapasarja, missä on pikkasen panostettu näihin siimaohjaimiin ja vaparenkaisiin ja sitten kela kiinnikin on muuttunut ja vähän tätä tyyliä hiottu. Niin tää on semmonen Spintupe Vapasarja sitten sille kaverille, joka haluu päivittää vähän paremmat välineet. Kyllä. Kerropas, oli vielä semmonen kysymys, on tullut monta kertaa tuolla, että mikä ero on sillä Black Crystalin kelalla Black Stone, että mitä sitä on tehnyt, mitä parannuksia on tullut? Elikkä tässä on Black Crystalli ja Black Stone. Black Stonehan on Mikado ensimmäisiä. Täällä on 6 kuulalaakeria sisällä, ei mitään hirveitä ylimääräisiä koneistoja sisällä. Semmoinen perustyökalu. Meillä on tuossa opas käytössä 4 vuotta nytte Black Stonet käytössä. Ei ole mennyt rikki, eli joka vuosi on hyvä kiristellä nämä ruuvit. Aina kun on liikkuvista osista kyse, niin ne on hyvä kiristää nämä ruuvit, että jos ne on löysällä.
Ja samoin tältä Puolan alta, niin kannattaa kasan ruuvikiristää. Juuri näin. Eli liikkuvat osat käy läpi, niin sillä me voidaan saada se sitten todella pitkäksi. Mullakin on 3 vuotta tuo ollut käytössä, niin ei mitään ongelmaa. Juuri näin. Ja sitten Black Crystalli. Täällä on 5 laakeria ja ne on keraamisia ne laakerit. Tämmönen varma työkalu. Eli Mikado halusi tehdä Kelan, missä on todella yksinkertainen koneisto. Tämä on täysin metallia. Varma toiminen. En mä tiedä, tää on musta, tää on mun mielestä tyylikäs, hyvin yksinkertainen työkalu, kamme voi vaihtaa, täällä on tää suunnanvaihtaja löytyy, näppärä laite. Jarru on hyvä ja sitten tosiaan ne keraamiset kuulalaakerit, niin se pyörii tasaisesti ja se on pikkasen kalliimpi kuin tämä Blackstone, mutta joka euron arvone. Kyllä. Ja tässä on tosiaan varapuola sitten tulee mukana Kelassa, lämmin suositus, löytyy 1 000, 2 ja 3 000 Kelan, tai niin kokoisina. Täällä on 5 laakeria sitten mukana. Uusin Kelamelli, semmoinen oikein työkone, sorvi. Niin kyllä, sanotusti. Kyllä. Ei siinä mitään. Tässä katsellaan, että minkälaista jaksoa sitä saadaan lähipäivänä sitten linjalle, ja mahdollisesti tänä iltana jo jonkunlainen jakso saattaa tulla. Että. No niin, se on ihan oikein. Mä toivotan kireitä siimoja ja lämpimästi tervetuloa Merikarvialle. Ja meillä on täällä 100 aurinkoista päivää enemmän, niin toivotaan, että kelit suosii. Joo, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.